Tää nähdään, vettääkö ne asfaltin koska tehdä? En tiedä, vähän tiivisti tänä päivänä. Joo. Missä se nyt lähde liittymään on? Mikä liittyy? Vos tuolta, kun se tulee vaan. Missä tuolta? Takkaan. Tuolta takkaan. Joo. Tuota, sieltä ainakin on. Eikö mulla ihmetellyt, kun ne ei tuossa ole liitty? Nehän keskeytti tuon asfaltoinnin. Mikä niillä tuli? Huono pohja. Niinkö? Mutta ne veti sen asfaltin sen takia, kun tuli jo asfaltti valmiina. Niin, joo. No eikö?